Tervepä terve. Tänään mä tein blogin, koska... No joo, ei mitään. Mä teen blogin, koska... No, antaa olla. Niin, sitä yhdestä viime blogista. Niin siinä silloin pistin se kerrottavaa pelivideosta. Niin siinä justiin niin mä pistin se blogi 3, kun mun piti pistää 5. No. Voitte kertoa jotain pelejä pelejä, mitä vois pelata. Tai jotain muutakin. Niin. Mä voin tehdä enemmän pelivideoita, blogeja. Voin tehdä spesiaalejakin. Niin. Wow, ensin kaatu. No joo, mä ehkä voin pelata Counter-Strikea, lisää Battlefieldia, ehkä Call of Dutyä ja mutta mun YouTuben kanavan nimi on, Steam-käyttäjän nimi on, kun mä pelaan CS, niin Steam-käyttäjän nimi on Pepsi Pullo. Voitte ottaa sen kavereihin Steamissä. Kai se on Steamissä. Niin. Mutta nämä asiat oli tässä. Minä olin tosiaan Jimi. Ja nähdään seuraavassa videossa.